Jes, eli käytännössä mitä asioita huomioidaan, kun käydään hoitaa useamman vamman yhteisvaikutuksia, niin alku- ja toimintakenttä jääkiekkokentillä, ja siellähän sattuu, että voi olla, että on tullut esim. Päähän kohdistunut taklaus, poskiluu, nenäluu, hajoaa, niskat vääntyy ja voi olla olkapäävammoja olkapäässä, sorisluussa, yksipuolista peliasentoa, missä voimat tulee aina samalla tavalla. Et se, mikä näillä paikallisesti on ja miten ne sit vaikuttaa sinne alas, että jos mietitään, että meillä on esimerkiksi lantio ja sitten meillä on jalkapöydät ja nilkat tuolla, niin miten iskut, vammat tuolla ylempänä hoidetaan paikallisesti ja mikä sillä on sitten funktio tuonne laajemmaksi kehoon, niin tämmöisiä aloitettu tuossa vuosia sitten miettimään ja valmentamaan ja hoitamaan, ja tästä on nyt sitten kehittynyt putiikille oma palvelu.